Viime kesänä lähdin uskomattomalle matkalle. Menin sinne, minne harva suomalainen kesälomailija koskaan eksyy. Uudellemaalle. Tarinan mukaan kesän tullessa suomalainen lähtee juurevaan oikeaan Suomeen, vaikka Ylivieskaan, jossa hän syö niitä pieniä mansikoita ja lukee vanhoja Anna-lehtiä ja rakastelee koivujen alla. Mutta mitä ihmettä on Espoonlahdessa tai Kerassa tai Järvenpäässä? Kukaan ei tiedä. Kun katsoo näitä paikkoja kartalta, niin alkaa vähän kiihottaa. Mikä on Leppävaaran mytologia? Onko siellä joku humanoidien muinainen laboratorio? Asuuko siellä rölli? Kansalliseepoksemme eivät kerro Leppävaarasta. Vai kertovatko? Joka tapauksessa tästä matkasta tuli eeppinen seikkailu Uudenmaan salaisuuksiin. Vähitellen tämä matka alkoi tiivistyä keskellä avaruuden suurta tyhjyyttä. Hopeaiset energiajanat virtasivat kohti mustaa pistettä. Sitten plasma tiivistyi sanomalehdeksi. Uudenmaan Sanomat on Gutenbergin aikaisella konservatiivisuudella ja käsityöläisen kyynelillä intohimojournalismin höyläpenkissä veistetty artesaanipaikallislehti. Lehti sisältää 10 tarinaa Uudeltamaalta. Tämä joka pojan lukupaketti tulee tämmöisessä kartonkikansiossa, jossa on silkkinyöri. Lehti on painettu Glasgowssa. Näitä on 500 kappaletta ja editio tulee kirjattuna tänne takasivulle signeerauksen kanssa. Sitten on tulossa myös tämmöiset ihanat julkkarijuhlat, jossa on täältä lehdestä tuttuja eli tuntemattomia paikallisesiintyjiä ja kesämekkomeininki. Tule mukaan tälle matkalle, niin kerron sinulle Keran zombeista, Sotungin miekasta ja yhdestä mummosta Inkoossa, joka hiplaa puita.